Tämä on lyhyt vaellus Paul da Serran korkeammalle kukkulalle. Saapuminen on mahdollista vain taksilla tai omalla autolla. Tämä ei ole linja-autoreitin varrella. Tässä teiden risteyksessä on pieni parkkialue, jonne voi auton jättää. Vaelluspolku alkaa tien toiselta puolen läheltä teiden risteystä. Piikkihernepensaiden vuoksi kannattaa pukea ylle pitkät housut. Tuon mäen huipulle on tämän retken tavoite. Aluksi kuljemme ajoneuvojen maastoon muodostamia kulku-uria pitkin. Jonkin matkaa kuljettuamme saavumme varjoisalle piknik-alueelle. Siellä on muutamia pöytiä ja grillausuuneja. Vanha käytöstä poistettu levada on aikoinaan virrannut alueen halki. Opaskirjojen mukaan lähellä olevan vesialtaan vierestä pitäisi johtaa polku Ruivo du Paulin huipulle. Polku osoittautui kuitenkin miehen korkuisten piikkihernepensaiden valloittamaksi. Matkanteko kävi mahdottomaksi piikikkäiden pensaiden pistellessä. Koko rinne näytti olevan samanlaista pensaikkoa. Päätimme siis palata takaisin ja etsiä uuden reitin. Tuo Pico Ruivo du Paul on 1640 metriä korkea. Se on alueen korkein kukkula. Ajoneuvojen tekemiä uria seuraillen kiersimme kukkulan länsipuolelle, josta kartan mukaan olisi polku huipulle. Ja sieltähän se polku löytyi. Paikoin sekin polku oli kasvamassa umpeen, mutta onneksi pensaikkoa oli vain vähän matkaa. Huipulta avautuu upeat näkymät ympäröivälle Ylänjölle.
Tuolla alhaalla näkyy São Vicenten ja Enkumeadan välinen laakso. Poistumme huipulta kaakkoon laskeutuvaa polkua pitkin. Sielläkin alkumatkasta piikkihernepensaat uhkaavat vallata polun. Tuolla näkyvät Pau da Serran Ylängön tuulimyllyt, joiden häiritsevä ääni rikkoo luonnon rauhan. Lopulta polku levenee keltakukkaisten pensaiden koristaessa tien reunaa. Kun saavumme autolle, sumupilvi on vallannut Rui do Paulin.